Pläni on tässä. Seurataan Mekongia, otetaan Kambodžan stoppit Phnom Penhissä. Paukitaan raja yli Vietnamiin, häröillään hetki Mekong deltalla ja otetaan sen jälkeen Saigonista Lygari himaan. Shoot cow one cow only $200. You like shoot the cow? You have money, you shoot the cow, no problem. So people shoot many cows. Yeah. Yeah. You have money, you shoot the cow, no problem. Mikä tahansa on mahdollista Phnom Penhin länkkärille olla fyrkkaa, mikä tahansa. Sen takia tää on häirityneiden pedofiilien taivas ja tänne paukkii kaiken maailman kilipäit sotahulluja ammuskelee eläimiä aseilla, joita nämä Kambodžan armeija, korruptoituneet ja persaukiset upseerit niille vuokraa. Aika irvokas, koska täällä on samaan aikaan töykeä aseongelma, että ne on jäänyt hirveä määrä tykkejä lojuu ihmisten nurkkiin sotien jäljiltä. Niillä tehdään luonnollisesti koko ajan hirvittävä määrä murhia ja tappoja. Nyt tilanne on pikkusen parantunut ja hallitus on saanut kerättyä ihmiset aseit veke. Joten täälläkin tää eläinten ampuminen ja koko toiminta on siirtynyt vähän niinku tiskin alle. Tämmösen 60 bungaa 50 taalaa. Yksi vyö. Sen jälkeen nämä kilipäät paukkii tämän vyön tyhjennettyään sinne guesthouseen mopolla vänkkäilemään ja kikkailemaan. Tää on niin siistiä. No niin, ollaan vedetty kilarituristi perussetti eli Uzi, Tokarevi, rynnäkköhaulikko, M16 rynkky, M60 kevyt konekivääri ja viimeisenä napsahtaa päälle venäläinen Neuvostoliiton rauhanvaltion lahja Indokiinan kansoille, Sinko. Kyseessä on siis erittäin kuumottavien ketamiinipäisten lainsuojattomien Khmer-upseerien kanssa tehty pikku päiväretki vuorille. Tää retki maksoi $250 ja jos oltaisiin heitetty 150 lisää, nämä äijät sanoivat, että ne olisi hoitanut meille lehmän ja vuohen maalitauluksi tälle Singolle. Kelatkaa vittu, mitä vittu voi liikkua sellaisten tyyppien päässä, sellaisten wannabe-rambojen päässä, jotka jumalauta rupeaa jollain Singolla tai lehmiin räiskii. Kuinka vitun sairasti jengiä. Voi sanoa, että kuumottaa hieman ampua tällaisten hieman häröjä äijien huoltama ja ylläpitämään Singolla, joka saattaa poksahtaa silmille. Että jos ei nyt enää nähdä tämän jälkeen, niin tää oli tässä, se on moro. What the fuck? What the fuck? What the fuck is going on here? Mitä vittua? Mä luulin, että sun pää räjähti vittu. No oot sä kuumottunut? No aika vitun kuumottunut. Kuuletko sä mitään? Kyllä mä kuulen. Ei mun mennyt. Jumalauta! Vittu mikä meininki! Vittu mä tärisen, saatana! No täytyy sanoa ekanakin, että jos nää äijät tietäis mitä me ollaan oikeesti tekemässä, niin musta tuntuu, että me päädyttäis tuohon kuopan reunalle ja meillä annettais muutama näpäkkä AK-47 niskaosuma. Ja sen jälkeen kukaan ei kuulis meistä enää yhtään mitään. Nyt ootte nähnyt mitä tää on. Marventures ei suosittele kenellekään. Me ollaan rauhanmiehiä, me lähdetään jatkaa matkaa.